Sohvalta näkyy koko aika eteiseen ja harrastukset tehdään ruokapöydällä. Tässä kämpässä asuu opiskelija, jolla on tosi tärkeää, että eri tekemisille on varattu omat alueet. Pointtina on se, että silloin näiden alueiden välille syntyy sellainen henkinen siirtymä, joka viestii alitajuntaan, että milloin siirrytään töistä vapaa-aikaan. Koska hän asuu yksiössä, niin kaikki toiminnot on tällä hetkellä aika sekaisin keskenään. Tehdään ekaksi lukunurkkaus, joka toimii muurina eteisen ja olohuoneen välillä, joka rauhoittaa tätä tilaa. Tällä henkilölle työpöytä ei saa muistuttaa mistään tekemättömistä koulutöistä, niin piilotetaan se kirjahyllyyn, jolloin se ei kiinnitä niin paljon huomiota ja rajataan sitä lisää vielä kasveilla. Vasen alanurkka on rauhallisin paikka sängylle ja sohvalle, joten yhdistetään ne yhdeksi laverisängyksi, joka on päivällä olohuoneen sohva ja yöllä se on makuuhuoneen sänky. Sitten halutessa tämän voi myös avata parisängyksi. Työpöydän ansiosta keittiön pöytä pysyy tyhjänä, jolloin se toimii samalla keittiösarkkeena, eikä keittiö tunnu enää niin pieneltä. Mattojen avulla voidaan vielä korostaa ja rajata eri alueita toisistaan. Nyt on tilaa kouluhommien lisäksi myös vapaa-ajan harrastuksille. Mitä oot mieltä?